Tervetuloa YouTubeen ensimmäisen YouTube-videon pariin ja tänään mä pelaan Farmville Box Fight 1v1 ja Publicilla ja katsotaan voitanko mä tätä. Mutta eiköhän mennä videon pariin. Ok, eli sitä jatkaa. Minkä editin mä tein? Miten mulla lakas näin paljon? Mulla on aina YouTuben... Tuossa alussa mulla alkaa aina lagaamaan se. Älkää välittäisi nyt. Vähän alkaa pingi nousemaan. Mä alan kuvaamaan, niin... Se on joku Fortnite, joku asetuspäivä, mutta mä korjaan se seuraavan videon mennessä. Veti hedu. Ei hitsi, mä lipsahin. Mä niin lipsahin. Osuu. Älkää ihmisellä, jos mä nyt pyörähän ympäri, että mä ammun, koska mä en tiedä miksi mä tein niin. Kuitenkin. Sille mä osun paremmin. Tai en mä aina, mutta yleensä. Voi tai editän. Resettos. Mä en tiedä mitä tässä kävi. Miten toi sais no seinä? En tiedä, mutta kuitenkin mä voitin tätä ensin. Miten mulla 127 pingiä eikä pätki yhtään? Toi on outoa. Ei hitsi, mä katson mä voitin. Ok, no niin nyt. Mun on pakko voittaa nää roundit. Jos te tykkäät mun Fortnite-videosta, niin pistäkää vain likeä ja tilatkaa vaikka kanavaa. Ja... Niin. Pistäkää kello päälle. Tänään 9 illalla mulla on YouTube-live. Jos tulkaa itse ihmistä katsomaan. Joo, mä osuin, mä katon. No miten on noin paljon HP:tä? En tiedä. Tää on mun taktiikka aina perässä Box Fightissa. Oh no, mä tiesin, että mä voin osaa tohon, kun siinä on nää rappurissa. Ja nyt alkaa taas lakaamaan. No ei perskules. Mä en tiedä mikä näissä on, mutta mä korjaan taas seuraavan videon mennessä tän. Mun netin yhteen. Seuraava YouTube-video on mennyt, siis silloin voi olla parempi netti. En tiedä mikä tässä on. Mä oon laittanut vähän vaihteluasetuksen, niin on pingi yhtäkkiä noussut. Mä en tiedä miksi ei ottanut äsken edittiä. Joo, mun ääni on vähän outo, kun mulla on nenää tukossa. Ei siinä mitään. 7-3. Meikä johtaa. Siis tää on oikeesti hyvä taktiikka tää mitä mä teen. Oh shit. Tässä tuli läpi. Oi perhana. Mä en tiedä miksi sitä välillä otan tätä edittiä. Mä tiedän, että mä jään jos mä tosta otan se sitten. Resettaa.
Miten mä missasin? Miten mä missasin ton? Voi vitsi. Joo, en tiedä, mä tein ton hänen suulla. Kuitenkin jotka laittaa kommentissa. Sä piirrasit. Ei, mä tein sen suulla. Ei, mitä mä missasin tekemään paljon täällä heduja. Voi perhanaa. Ja se koitti hyydätä. Ei siinä. Ei, nyt mä en tiedä mikä häkii. Tai se resetillä. Häh? Joo, se katsoi eteenpäin ja sitten tappoi minut jo heti. Joo, en tiedä mitä tuossa kävi. Oh shit, en mä häviä tälle. Okei, hyvä. Enää yksi tappa, niin mä voitin tän. Siis mä lähden nyt julkaisemaan tätä videoa editoimaan, niin... Muistakaa tänään 9 illalla. Noin 9 illalla YouTube-liveä. Tulkaa ihmiset, jos haluatte nähdä minun YouTube-kontenttia. Ja Fortnite-kontenttia. Mut mä vaihdan ton videon kuukauden, jos mä vaikka... Niin, no niin, se olisi morjesta.